meillä seuraavaksi Saimaa Brewingin Yes Yes Apple Dry. Tää on nyt vähän tämmöstä omenasideri painotteista tää tän kertanen tota tai niinku nää tää tänne kertanen terassi setti, että tässä nyt ollaan vedetty omenaa eri muodoissa. No niin, mutta eihän mä oon näistä kaikista tehnyt arvioita. Omena. Mutta omena on tietysti niin kuin materiaalina, tai onko se sitten hedelmä sitten virallisesti. Niin sehän on tietysti semmoinen niin kuin hyvin taipuisa näihin tämmöisiin siidereihin ja viineihin tietysti myös. Omena on aivan loistava raaka-aine. Sen takia meillä on tuolla omenapuita. Toki muutama päärynäpuu kanssa kasvamassa. Ja jonain vuonna sitten hyi vittu. Tuli joku saatana hiiltynyt kekälle suuhun. No ei se mitään. Ne tuo lisää makuja. Joo. Mutta tosiaan niin tuolla kasvaa niitä ja jonain päivänä mä teen tosiaan itse siiderin omista omenoista. Ja tietysti siinä varmasti joutuu jonkun aikaa kikkailemaan, että saa sen maun kohille ja niin poispäin, mutta siinä päivänä, kun se sitten on valmis, onnistunut, niin se me arvioidaan. Mutta täytyy sanoa, nyt mä teen viineen. Mä teen viime kesänä ensimmäisen erän viinejä ja nyt tänä kesänä. Tai nyt teen tälle, nyt on kevät vielä, niin teen vielä seuraavan erän. Ja se on sitten valmis joskus ensi syksynä. Omena varkaissa. Irvin oli asian ytimessä. Joo, mutta jonain iltaan, jonain päivänä, jonain viikkona me tehdään se siideri. Nyt sieltä seuraavaksi tehdään tosiaan se viini. Ja siihen on erittäin toimivat setit kyllä olemassa. Kotiviiniteko ei ole oikeasti mitään rakettitiedä. Kunhan on niin kuin puhtaat välineet ja hyvä vettä. Meillä on hyvä kaivo tuossa. Ei mitään vesijohtovettä. Siinä on oikeasti iso merkitys. Se on ihan erilaista. Mut hei, nyt otetaan. Saimaa Brewingin Yes Yes Apple Dry. Handmade. Ja näin se pitää ollakin. Tää lukee. Unohda tavallinen. Sano kyllä käsityölle. Sano kyllä 100% omenien mehulle. Yes Yes
on Saimaa Brewing Companyn perinteisin menetelmin tehty aito craft cideri. Tiedätkö, miltä aito maistuu? Se on kuin kupliva kesäpäivä. Eli just tällainen päivä. Ei yhtään ylimääräistä, tai ei mitään ylimääräistä, vain puhdas maku ja tuore puristettu omenamehu viimeistelemässä taivaallisen nautinnon. Kyllä, kyllä, kiitos. Yes, yes. Otetaan taas, joo. Sehän sopii. Just. Kelvollisuus ja johtaminen, joo. Kuunnelkaa näitä sanoja. Selvä päivä. Otetaas handmade. Käsin tehtyä siideriä. Kattokaa tätä väriä. Ihana sameus. On hyvä omelan tuoksu kyllä. Onpa kyllä kivan makunen siideri. Hieman semmonen jopa olutmainen. Mä oon kerran bileissä, missä Jössi oli. Oli trubadurina ja vittu, että veti hyvän keikon. Oli kyllä todella mahtava setti.
palataanpa tähän siideriin. Helppo juotava. Musta olisi kiva, että nämä kertois näissä, että mitä omenaliikkeet ne käyttää. Toki se saattaa paljastaa liikaa salaisuuksia reseptejä. No, nyt ei ole kerrottu niitä, eikä tässä ruveta arvailemaan. Lajikkeitahan on niin tuottomasti. Tää ei ole kovinkaan semmoinen kitkerä lajike. Ei ehkä kuitenkaan mikään makea. Voisiko olla jopa joku tämmönen suomalainen peruslajike? Johon on laitettu sitten semmoinen, en tiedä, tää, joku miksi tää on pakko olla. Tässä on kyllä tyypillinen semmoinen omenamehumainen maku pohjalla. Mutta niin kuin hyvän omenan on maku, joka on hiilihapotettu. Kevyen karvas. Kai tässä on prosentteja. 5,5. Oto perhunen kävi tossa. Hetkestä. Kyllä, on sammunut. Tenkanne on kans kyllä jumalautanto kova. Nää on ihan tosiasioita näin, mistä nää kaverit laulaa. Näin se voi mennä. Vittu, mä join koko siirin. Se on niin hyvä, että mä voin vetä sen. Mitä mä antaisin tuolle arvosanaksi? Kyllä mennään 3,5. Puolikkaaseen varmasti tässä ainakin. No ei, mennäänkö siihen? Mennään siihen. 3,5, se on tosi hyvä. Se on ihan oikeasti tällä kanavalla, niin 3,5 on hyvä arvosa. No joo. Jos mietitte, kuinka moni bissekin on saanut joku nelosen. Ei niitä ei ole monta. Kuka tietää ainoan bissen, mikä on saanut viisi kautta viisi. No on siellä itse asiassa taitaa ollut tonnekin.
Vittu kun niitä on niin monta, ei itekään muista. Electrolux. Electrolux. Nyt on vittu vanhoja juomalauluja. Semmosta se on se kännääminen. Mäpä saan seuraavan siitä, että tulee normaalisti. Upsideria. Dry apple. En mä tiedä, onks mä sarvostunut. Skeidaahan se on tuo upsideri, mutta se on niin sanottu bulkkisiideri. Niin kun nyt jos verrataan niin kun upsideria Saimaa Brewingiin, meillä on ero kuin yöllä ja päivällä. Tää on. Upsider on niin kuin tuohon Saimaa Brewingiin yes Apple Dryhin verrattuna niin ihan kuin vettä. Niin siis makua ei ole juuri mitään. Ja mä vedin tän piipun läpi tavallaan, siis niin kuin ymmärrätte mitä mä tarkoitan. Piipun poltto vääristää makua ihan vitusti. Sammuitko taas? Oi vittu! Mä en saa, ettei täällä ole mitään poltettavaa. Täällä on mitään polttua. No niin, no sehän se selittää, mikä katsoin sen sammuin. Se oli tyhjä. Sitten aina kun on piippu poltettu, niin se kannattaa niin kuin siinä vaiheessa vähän putsailla. Siellä on monia tapoja, kun hienostelee putsailee sitä minä vittu. Lähestulkoon nuoleensa. Voin katsoa, että siellä ei ole mitään limoja tai muuta. Voi käyttää vähän jotain talouspaperia tai muuta. Silleen mä aina sen niinku putsaan valmiiksi. Näissä on kaiken näköisiä ohjeita. Enää käytä niitä tyyli 48 tuntia niin polttokerran jälkeen. No. Niistä voidaan olla montaa mieltä. Ja minä olen käyttänyt näitä. Mut putsaan mä aina. Mä aina putsaan. On paljon mukavampi lähteä niinku polttomaan kuin puhdas rasta piippu. Mut niinku sanottu, niin näissä on ero kuin yössä ja päivässä. Tää on ensinnäkin laajempi, vetisempi. Tässä ei maistu omena. Molemmat on dry apple, kuiva omena. Katsotaan, onko täällä mitään mainostekstejä. Ei näissä pulkkisiidereissä ole mitään.
Ei. Ei nyt voi vertaa samana päivänä. Samassa pöydässä, ei. Nyt ne on samassa pöydässä. Joo, ei. Mä sanon, että... toi Saimaa Brewing, niin kuin käsin tehty, se pesee ihan mennä tuolta. Aivan mennä tuolta. Appelsiini oli estiläinen bändi. Noin aikoina. No aikaisemmin Juise. Juise oli siis todella hieno äijä täällä Juise. Eesti. No, suomalaiset on kovin paljon juossut Eestiin tiettyjen asioiden takia. Ei tästä niinku irtoa mitään makua tästä absoluutista. Se on niinku... ihan kuin olisi niinku vettä, missä jotain semmoista niinku omena uutetta laitettu pikkasen, että niinku saadaan pieni omenan maku. On hyvin semmoinen niinku mitään sanomaton. Kyllä on luonto enää niin hieno. Vaikuttaa se kaikkiin vaivoihin. Kyppämään sännätään. Mutta näin me mennään. Siis tässä on kaksi kovaa ehdokasta. Niin kyllä täytyy sanoa, että punainen aate voittaa vihreän aatteen tässä. Vaikka tosiasiassa niin kyllähän ne punertavat sen vihreän aatteen aikana keksi. Tai, no, niin, no, miten se meni? Natseistahan se lähti. Mä en tiedä. Mutta miten se nyt sitten muotoilla, mikä siinä on ollut se taustasyy sitten, että... ketkä on pelannut yhtä heille. Sairastan paska. Emme välitetä niistä. Me voin ryypätä. Aina sekä maanantaina, tiistaina, keskiviikkona ja torstaina. Tänään on keskiviikko. En tiedä, milloin tää julkaistaan. Ei välttämättä ole keskiviikko. Mutta keskiviikko on tää aurinkoinen, ihana päivä. Kattokaa nyt vittu, mikä päivä. Tää on... Mahtavaa tää niinku elämä. Istua ja ryypätä ja ihmetellä elämää, luontoa ja kaikki. Joka on sinnetään, ja kun päivä on, ei lisää kännetään. Tahdon olla juoksessa aina sekä maanantaina. Mut joo. Upsiderillehän me ei anneta niinku kyllä juuri. Kakkonen. Se on ihan jees. 2/5. Ja sillähän se menee.
Marabella on päällä.